kaukaa kuuman takanaan. Missä vain mä kuljen, kuskin pyörit katalaan. Pääni on jotenkin vahingoittunut. En edes muista, kuka olen. Ai ai. Se on paha. Muopalainen vani, joka kulman takana on. Minne vain mä kuljen, on tuo tunne mukanaan. Kaiken aikaa onneni on vaatalaudalla. Ettekö voisi maksaa käteisellä? Niin kuin ennen. Ja milläs pankit sitten eläisivät? Tili on jäädytetty. Mikäs tuo? Se on valvontakamera, mutta... Se ei toimi. Oletko olen puuhakas nykyisin? Elämäni lasi näyttää palannut. Tunnen itseni voimakkaaksi. Koska sinä innoitat minua. Varjo aina auringosta osan kirjoittaa. Kaunein piikin unin siipuneensä edellyttää. Koira jää vahtiin. Se syö vaan raakaa lihaa. Pidä sitä huolta. Se huolehtii itsestään. Älä yritä taputella. Tää tikatuna heitelty. Onko sinne nimi? Hannibal. Mua paholainen vani, joka kulman takana on. Puhukaa suomea. Teikäläiset oppivat nopeasti. Ette näytä suomalaiselta. Käsittääksemme tullaan onneton ihminen. Meidän kaikki pitäisi auttaa häntä.